Moikka kaikki, tervetuloa kanavalle. Oppositio ryöpyttää Antti Rinnettä vaalilupausten pettämisestä. Hoitajamajoituksessa huijauksen huijaus. Vaalilupauksia petetään kerta toisen jälkeen, oppositio muistuttaa. Pääministeri Antti Rinne ST puhuu siitä, ettei kaikkia luvattua sote-palveluita tule, on herättänyt opposition. Rinne tunnusti keskiviikkona kuntamarkkinoiden puheenjohtaja tentissä, että sote-palveluita tarvittaisiin 4000 hoitajaa ja lääkäriä. Rahaa ei kuitenkaan riitä. Ennen vaaleja Rinne lupasi 0,7 hoitajamitoituksen. Kokoomuksen puheenjohtaja kansanedustaja Petteri Orpon kokoomus mielestä Rinteen puhe on varsinaisen pohjanoteraus. Keväällä Krista Kiuru väitti, että hoitajamitoitus saadaan yhdellä lauseella ja kuukaudessa kuntoon. Se oli vähintään muunneltu totuus, Orpo kommentoi Twitterissä. Orpo esittää pahoittelut kaikille niille, jotka uskovat ja äänestävät demareita näiden lupausten takia. Kansanedustaja Ari Juvonen, PS, tiivistää Rinteen puheet sanomalla, että kyseessä on suuri bluffi ja huijauksen huijaus. Kaikki hallituksen puhe vanhustenhoidon parantamisesta on osoittanut pehmeäksi unelmahötötyksi ja pelkäksi vaalitäkyjen heittelyksi ennen eduskuntavaaleja, Juvonen sanoo verkkouutisille. Hoitajamitoituksen 0,7 lupaus on yleisön mukaan ollut täyttä utopiaa. Rahoja ei ole todellisuudessa ole ollut olemassakaan. Kansanedustaja Sari Sarkomaa kokoomus muistaa Twitterissä, miten vaalilupaus petetään toisensa jälkeen. Krista Kiuru lupasi säätää hetkessä hoitaa mitoituksen. Nyt Antti Rinne sanoi, että tälle vaalikaudella ei ole rahaa 4000 lisähoitajaa, joka tarvittaisiin 0,7 hoitaa mitoitukseen. Pääministerin on kerrottu, mitä hallitus aikoo. No, kellekään ei varmaan tule kauhean yllätyksenä, että hallitus... Suuri osa noissa hallitushäälliöistä on ihan idiootteja täynnä. Ajattelee vaan omaa napaansa ja omaa palkkapussia. Kertokaa mielipiteet kommenteissa, muistakaa tilaa, tykkää ja jakaa.